NATO-taivas hohtaa aurinkoisena sinisenä Suomen yllä. Suomi jättää tänään virallisen hakemuksen sotilasliitto NATOon. Tänään moni kansanedustaja on suuri NATO-sankari. Eilen he olivat kiihkomielisiä NATO-vastustajia. Putin, kuten kirjoitin, on polvistanut suuren osan Suomen kansan edustajia polvilleen. He ovat peruneet aikaisemmat vankat mielipiteensä ei NATOon. Tänään ei kun mennään ja heti. Me tahdomme. Joo, elikkä tämä on sitä normaalia kaksinaismoraalia, mitä Suomen kansanedustaja edustaa myös meitä suomalaisia ja meidän kaksinaismoraalista asennetta tähän elämään. Muistakaa nyt ihmiset, on vain yksi totuus. Ja se on totta totuus. Pysykää siinä. Jos sinä olet koko elämäsi vastustanut NATOa, niin sinä et käännä takkiasi. Sinä et ole aidosti NATOn kannattaja. Sinä olet pakotettu nöyrtymään NATOn edessä kuin mato. Tunnusta tämä. Suomen Kennedy.